45 minutes, 30 seconds. Not so bad, honey. Uusi Yaris Verso. Nyt myös 1.5 VVTi-moottorilla. Neljällä maailmalle, linjat aukee kaikkialle. Nelosella pääsee, nelonen mie. Kumpika soittaa, sie vai mie? Terve! Löysit sen puhelinnumero? Joo, ootas vähän. Onko se paperia? Miksi sä pyydät sitä tekstiviestinä? Noniin, annas tulla. 5. Joo. Joo. Ja 0. Joo, kiitos. Moi! Okei, okay, thank you. Thank you, sir. Thank you. Tää oli ystävällinen.